ratsastaa hevosillaan kaupungista pois. Kaksi miehistä hymyilee, mutta kolmannella on kyynel silmässä. Ystävänsä hälle sanoivat, hän ei ole oikea kaupoin, jos naista ei voi saada mielestä. Kolme kaupoita leiriytyy hopisen kuun loistessa. Kaksi miehistä voi silmiään ummistaa. Hän ei oo oikea kaupoi, niin ystävänsä hälle sanoivat. Hän ei oo oikea kaupoi, jos naista ei voi saada mielestään. Syönyt palaakaan. Hän ei oo oikea kaupoin, niin ystävänsä hälle sanoivat. Hän ei oo oikea kaupoin, jos naista ei voi saada mielestään. Häntä